Kun itse tekee, saa sellaista kuin tulee. Se on vanha suomalainen sanonta. Ja siinä piilee hieno viisaus juuri siitä, että itse tekemällä saa ainutlaatusta ja oman takeista. Yrittäjyys on samanlaista. Itse tekee, saan oman näköistä ja ainutlaatuista. Se naisten voima läpi historiaan on ollut nimenomaan siinä itse tekemisessä. Ja mä itse yrittäjänä tiedän, että yrittäjyydessä nimenomaan se voima on hyvin vahvasti siinä, että saa itse tehdä oman näköistä yrittämistä. Mutta se yrittäminen vaatii aika paljon rohkeutta. Se vaatii rohkeutta ottaa vastaan erilaisia tunteita. Se vaatii itse asiassa kaikkein eniten rohkeutta siinä, että kun pelko lamaannuttaa, niin pystyy jatkamaan. Mä oon itse oppinut sen, että yrittäjän rohkeus lähtee oikeasti todella isosti liikkeelle kestävyydestä. Se lähtee liikkeelle siitä, että tarttuu muihin tunteisiin kuin siihen pelkoon. Se lähtee voimasta ja ennen kaikkea uskosta omaan itseensä ja omaan tekemiseen. Lämpimästi tervetuloa tänne keskustelun mukaan. Meillä on tänään aiheena yrittäjyys ja naiset. Onko nyt naisten vuoro? Riittääkö rohkeutta? Näihin kysymyksiin me tänään täällä vastaamme. Ja mä uskon, että meillä on tänään oikeasti aika kattava kavalkaadi kokemusta, osaamista ja taitoa. Meillä on 6 mahtavaa naista täällä mukana panelisteissa ja me keskustelemme toden totta rohkeudesta ja monesta muustakin asiasta. Me puhumme tänään siitä, miten yhdistää yrittäjyyttä ja esimerkiksi palkkatyötä. Mitä pullonkauloja koetaan yrittäjyydessä? Ja ihan lopuksi mun suosikki. Miten hienoja mahdollisuuksia tulevaisuus tuo itse asiassa yrittäjyyteen? Mä olen Iisa Carlsson, imagokouluttaja. Mä edustan yritystä nimeltä A Partners, joka on Suomen ensimmäinen suurin ja kiistaton suunnannäyttäjä virtuaalisessa uravalmennuksessa. Mutta mä lähden nyt ensimmäisenä esittelemään teille meidän panelistit. Ja totta kai ihan ensimmäisenä mulla on kunnia esitellä Seija. Seija Eslander on Suomen yrittäjänaisten puheenjohtaja itse asiassa vuodesta 2014. Kyllä. Hyvä. Tervetuloa Seija. Kiitoksia. Millä fiiliksellä lähdet täällä? Hyvällä fiiliksellä. Milläs muulla? Hyvä. Mun on pakko tunnustaa, että joka kerta kun mä näen Seijan nimen, tai mä näen Seijan, tai me keskustellaan, niin semmoisen pinkki neonvalo välkkyy mun silmissä, jossa lukee vauvalasku. Lyödäänkö laskupöytää tänään? Tänään lyödään laskupöytää ja yritetään vaikuttaa siihen, että syntyy goodwillia kaikkien ihmisten keskuudessa, että viulut tasataan. Viulut tasataan, eli laskupöytään. Ei vielä, mutta kohta. Sitten sen jälkeen meillä on Kati Vasel, joka edustaa Tamperetta, Tampereen seudun yrittäjänaisten puheenjohtaja, yrittäjä, yrittäjääiti, juontaja. Mikey Crew on sun yritys. Tervetuloa Kati tänne. Sä oot ensimmäistä kertaa Suomi-areenalla, eikö vaan? Kyllä, kiitos paljon. Hyvä. Miltä tuntuu olla Porissa? Porihan on, näytti suurelta kaupungilta tässä, kun tuli täyttä kävelykatua pitkin. Okei. Okay. Eli Tampereen verrattuna Pori on suuri kaupunki. Kuinka monta porilaista on yleisössä? No niin. Pori on suurempi kaupunki kuin Tampere ensi kerran, kun joku kysyy teiltä jotain. Tervetuloa, Kati. Kiitos. Hyvä. Sen jälkeen meillä on Outi Kolattu. Nyt mun täytyy luntata se. Kolattu Tolvi, Kolatun juustolasta. Tervetuloa. Kiitos. Oletko sä käynyt Porissa aikaisemmin? Kyllä, on aika monesti. Hyvä. Ja entäs Suomi-areenalla? Yleisössä. Näin ei ollut kunnia olla mukana. Okei. Okay. Mutta ihan loistavaa, että sä oot täältä. Mistä päin sä olet tullut tänne Poriin? Somerolta. Ihan kanta somerolainen. Ikinä en ole vielä kottoa mihinkään muuttanut. No, tämä oli hyvä aasinsilta siihen. Sä olet yrittäjä ja sä olet yrittäjä. Oletko toisessa polvessa? No oikeastaan olen yrittäjä vasta ensimmäisessä polvessa, mutta isä on ollut maatalousyrittäjänä. Eli on nyt maanviljelijänä toiminut tilalla, missä mä nyt olen jatkanut. Okei. Okay. Eli yrittäjyys on sulle tuttua siinä mielessä, että sä olet hyvin sitä seurannut vierestä, pienestä pitäen. Ja niin kuin varmaan sun omat lapset tällä hetkellä. Kyllä joo. Kyllä joo. Hyvä. Sitten meillä on Maija Vilman, toiminnanjohtaja
Länsi-Suomen maa- ja kotitalousnaisista. Tervetuloa, Maija. Kiitos. Sä oot entinen yrittäjä, eikö vain? Kyllä. Kyllä. Ja sä oot ollut toiminnanjohtajana vuodesta 2016. Kyllä. Joo. Maa- ja kotitalousnaisissa on yli 50 000 jäsentä, mikä oli musta niinku huumaava tieto. Ja teidän tavoitteena on maaseudun elinvoimaisuus. Kyllä. Kattaako teidän jäsenet koko Suomi-neidon? Kyllä. Hangosta Nuorgamiin. Kyllä, meillä löytyy ihan valtakunnallisena järjestönä, niin meillä on ihan jäseniä joka puolella. Okei. Se kuulostaa hienolla ja se on musta ihana tämä visio, tämä maaseudun elinvoimaisuus, koska se on sellainen asia, mistä meistä joka ikinen täällä varmasti niin kun on kiitollinen, kun maaseutu pysyy elinvoimaisena. Sitten meillä on Minna Hyytiäinen, toiminnanjohtaja Taitoliitosta. Tervetuloa, Minna. Kiitos. Sä oot aikaisemmin käynyt Porissa, eikö vaan? Kyllä, meillä oli 2 vuotta sitten edellisen kerran täällä standi. Okei, hyvä. Ja sä oot Taitoliitossa vuodesta 2015. Kyllä. Ja yrittäjä sä oot ollut vastoin kaikkia ohjeita suoraan opiskelijana, eikö vaan? Näin tein. Hyvä. Taitojärjestö on komeasti yli 100 vuotta vanha järjestö. Ja se oikeasti kertoo nimenomaan siitä, että jos itse tekee, saa, mitä tulee. Ja mun mielestä tuntuu, että tässä kohtaa, jos puhutaan siitä, että meillä on ollut tämmöistä osaamista ja ainutlaatuista taitoa, niin se oikeasti juontaa, se meidän Suomen osaaminen, meidän suomalaisten naisten yrittäjyys juontaa aika pitkälti nimenomaan taitojärjestön jäsenien kautta, mikä on äärimmäisen hieno asia. Kuinka moni yrittäjä istuu täällä meillä yleisössä? Loistava, tuli yksi kaksikätinenkin se yrittäjä. Se on hyvä. Mutta sitten, ei viimeisenä eikä vähäisempänä, Niina Sinisalo, Kaino Oy, yrittäjä vuodesta 2001. Tervetuloa, Kati. Kiitos. Sä oot, sen lisäksi, että sä yrittäjä, niin sä työllistät. Sulla on henkilökuntaa. Kyllä. Se on loistava asia. Mä oon itse henkilökohtaisesti kauhean onnellinen, että sä oot täällä, koska tekstiiliteollisuuden tuominen Suomeen takaisin ja se, että täällä tehdään oikeasti jotain, on iso asia, koska silloin kun se 90-luvulla on poistunut, niin se on jättänyt ison aukon tänne niin kuin monella tavalla ammattitaidossa ja kehityksessä. Miten sä itse koet, että nyt sä oot yrittäjänä toiminut, Kaino Oy on kuin vanha? 7 vuotta. 7 vuotta. Joo. Onko tässä selkeä muutos ollut nyt tähän mennessä? Selkeä muutos on. Anteeksi, jos mä täällä aivastelen ja kröhin, mä oon vähän kesäflunssassa, mutta koitan pärjätä. Ei haittaa. Joo. Mutta selkeä muutos on mun mielestä tekstiilialalla nyt käynnissä. Ja asiakaskunta, joka arvostaa ja ymmärtää kotimaisen tekemisen päälle, on myöskin, olen huomannut, että 7 vuoden aikana koko ajan kasvussa. Okay. Ja siis piristymässä koko ala, että meitähän mun yrityksen lisäksi, niin näitä on todella paljon vahvoja käsityöalan yrityksiä, vaatevalmistajia, kenkiä, laukkuja. Joo. No se on Taitoliitto toiminnanjohtaja nyökyttää onnellisena vieressä. Että ollaan iloisten asioiden äärellä siinä mielessä ja kiva oli tulla tänne edustamaan tätä. Kyllä, joo, ja kertomaan sitä hyvää uutista eteenpäin. Hienoa. Me päästään sitten loistavasti liikkeelle. Meillä on tänään niin, että mä sanoin, että meillä on 3 teemaa. Yksi niistä on yrittäjyyden ja palkkatyön yhteensovittaminen. Nyt olisi tietysti ihana kertoa se, että mikä on ollut se polku lähteä yrittäjäksi. Musta tuntuu, että jos me lähdetään tästä niin taas takaisin sinne päin, Seija saa kertoa, että mikä oli, miksi päädyit, mikä motivoi sut parhaiten lähtemään siihen, mikä oli se kimmoke? No mä aloin yrittäjäksi siinä 50 korvilla, kun 50 paalu alkoi lähestymään. Ja mä olin tosi tyytymätön siihen, miten paljon mulla oli töitä. Mä oon viestintähommissa ollut ikäni tiedottajana ja toimittajana. Mä päätin, että mähän en tähän kuole. Eli mä halusin itselleni omaa aikaa ja mä halusin olla itseni herra. Ja tehdä niin paljon töitä, että mä en herää aamuyöstä siihen. Eli mä en halunnut elää niin kiireistä elämää enää. Se oli se syy, miksi mä aloin yrittäjäksi. Enkä päivääkään katunut muuta kuin sitä, että olisi pitänyt lähteä aikaisemmin. No mutta ehkä siinä aina on, kaikella on aikansa ja paikkansa. Miten sitten Kati? Oletko ollut palkkatöissä laisinkaan? Sä oot nuori yrittäjä, äiti yrittäjä ja yrittäjyys oli sulle varmaan semmoinen itsestäänselvyys. Mutta...
Joo, olen ollut palkkatöissä silloin opiskeluiden ohessa, mutta suoraan koulun penkiltä 24-vuotiaana aloitin yrittäjänä. Mutta toki mulla ei ollut hirveästi vaihtoehtoja, kun tein töitä juontajana, niin Y-tunnus oli se vaihtoehto. Kuinka niitä töitä tehdään, mutta sanotaan, että se osoittautui ihan mahtavaksi vaihtoehdoksi ja päivääkään en ole kyllä katunut. Ja nyt olen kyllä yrittäjähenkeä ja vereen, että se omien aikataulujen tekeminen on se paras juttu ja työ ja perheen yhteensovittaminen. Se on se isoin motivaatio. Kyllä. Nimenomaan. Mitäs sitten Outi? Sä ikään kuin synnyit sinne sun työpaikalle, sinne yrittäjyyteen. Onko sä koskaan miettinyt sitä, että mitä jos jotain muuta? Mikä on se sun motiivi lähteä jatkamaan sitä perhetyötä? Kyllähän mä ajattelin, että musta tulee palettitanssia, mutta se ei ole sitten enää ollut kovin järkevä vaihtoehto. Mä oon kuulemma 9-vuotiaana isälleni ilmoittanut, että minusta tulee sitten maanviljelijä, että sulla ei ole murhetta, että joku jatkaa tätä tilaa. Ja ehkä isä on muutamaan kertaan kyllä ajatellut sen jälkeen, että ei se nyt varmaan näin mene, mutta oikeasti se meni. Mä oon lukion jälkeen lähtenyt Mustialaan agrologiopintoja lukemaan ja tiesin siinä kohtaa api keväänä, että kun tein sukupolvenvaihdoksen vanhempieni kanssa, että musta tulee se maanviljelijä. Toki sitten 95 vuosi muutti sen maanviljelyssuunnitelman aika totaalisesti, että vaikka tuntui, että hehtaareita oli siinä kohtaa riittävästi, niin se kaikki EU-liittyminen mullisti aika kovasti meidän tilaa, niin siitä piti pakon edessä miettiä, että joko lähdetään vieraalle töihin kokonaan molemmat aviopuolisot tai sitten kehitetään tilaa ja me valittiin se tilan kehittäminen. Siitä ei sitten kannata niin kuin kauheasti pohtia jälkeenkään, että oliko se järkevä siirto, mutta mä onnellinen olen. järki tulee myöhemmin. Mutta ihan onnellinen on ollut siitä, että on niin kuin koko aika tiennyt, että mihin mä tähtään. Ja mä luulen, että mä olisin palkkatyössä aika huono henkilönä. Mä olen sen verran pomo, että mua voisi olla niin kuin kova kuri laittaa sitten järjestykseen, jos olisi semmoinen, että täytyisi kuunnella kovasti koko aika toista. Joo, voi kertoa se salaisuuden, että kyllä aika monessa työpaikassa itse asiassa kaivataan niitä, jotka pomottaakin ja sanoo, että nyt tehdään näin, mutta hyvä näin, että lähdit yrittäjäksi. Sä oot ollut kans nuori, kun sä oot lähtenyt tekemään. Niin kun... Joo, mä olin kerinyt 18 täyttää, kun tehtiin sukupolvenvaihdospaperit silloin maatilasta, että vanhemmat on sen verran iäkkäitä. Ja sitten tosiaan silloin 96 vuonna, kun valmistuttiin agrologeiksi, niin silloin meillä oli sitten Juustolassa ensimmäiset vuohet ja siitä aloitettiin sitten juuston valmistustyö. Okei. No mutta, sitten Maija. Sä oot ollut yrittäjänä, sä oot nyt palkkatöissä toiminnanjohtajana. Kuinka sä näet näiden niin kuin eron siinä, että kun sä lähdit yrittäjäksi, mikä motivoi sut silloin, mikä motivoi nyt toiminnanjohtajana? No yrittäjänä nimenomaan motivoi se, että sitä oli niin kuin oman itsensä herra. Se oli ihan ehdottomasti se. Mutta sitten kun mulle tarjoutui tämä työmahdollisuus, jossa minä myöskin saan melko pitkälti toimia yrittäjämäisesti, joo, niin se sitten taas kannusti lähtemään uuteen. Joo, hyvä. Koska minusta tuntuu, että juuri näin, että kun tehdään, ajetaan niin kun näitä koti- ja maaseutunaisten asioita, niin se yrittäjyys on itse asiassa iso asia, että sä ymmärrät, mitä se tarkoittaa joka ikisen ihmisen kohdalla. Kyllä, kyllä. Joo. Se on niin iso asia, kun siellä on kuitenkin niin kun on ne ihan maatilayrittäjät, mutta siellä on myöskin sitten niitä maaseudulla muuten yrittäviä. Kyllä. Ja pyritään niin kuin mahdollisimman monin keinoin auttamaan heitä eteenpäin siellä maaseudun olosuhteissa. Joo, hyvä. Ja nimenomaan siitä, että kun puhutaan yrittäjyydestä, niin se, että se ei ole yksisuuntainen tie, vaan se voi olla yksi osa sitä uratietä, miten menee. Ja nykyaikanahan tietysti tämä on entistä mahdollisempaa. No mitä sitten Taitoliiton puolelta? Sä ryhdyit silloin nuorena yrittäjäksi. Mikä sua silloin motivoi? Sä olit opiskelija, Minna, silloin. Joo, itse asiassa tässä puhuttiinkin tekstiiliteollisuuden historiassa ja historiasta. Ja valmistuin, tai lähdin opiskelemaan tekstiiliteollisuutta suunnittelijaksi sille puolelle. Ja siinä opiskeluaikana niin yhtäkkiä koko teollisuus katuukin Suomesta. Ja se, että ryhdyin yrittäjäksi, niin oli tapa työllistää itseni. Että se oli iso motivaatio. Sitten toinen asia oli, että mulla oli myös pieni lapsi. Ja mä jotenkin ajattelin, että yrittäjänä mun on kaikkein helpoin yhdistää niin kuin nämä kaikki asiat yhteen. Että silloin pystyi itse määrittämään aikatauluja. Ja se oli tämmöinen mahdollisuus joustaa puoli ja toisin. Kyllä. Oliko näin? Joo. Ehkä joustettiin yöunista. Mutta kaikki niin kuin hyvin ja tavallaan sitten taas se kokemus siitä, että mitä se on. Ja niin kuin eteminen, sehän on ihan loistava asia.
Niina, sen verran mä tiedän sun taustoista, että sä oot vaihtanut toimialaakin siinä välissä, sun yrittäjyys. Mikä on ollut silloin alun alkaen, kun sä oot ryhtynyt yrittäjäksi ja vaihtanut, niin kerro meille vähän siitä, että miltä tuntuu yrittäjänä vaihtaa toimialaa? No joo, mä oon ollut yrittäjä vuodesta 2001 alkaen ja 9 vuotta ehdin toimia parturikampaamoalan yrittäjänä, kunnes sit vaihdoin tähän neuletehtailualaan eli vaatetustekstiilipuolelle. Se oli tosi luonteva muutos mulle, että sakset säilyi kädessä, mutta hiukset vaihtui lankoihin. Et tavallaan samojen elementtien äärellä siinä ollaan. Asiakaskohtaaminen on totta kai erilainen, kun on kysymys tuotteesta eikä palvelusta. Mutta onhan se tietenkin suuri ja erilainen maailma niin kuin hypätä ja opetella ja oppia. Mutta kyllä ne yrittäjyyden teemat on säilynyt ihan samanlaisina molemmissa. Ja ne asiat oli tietenkin tuttuja, mitä yrittäjyyteen kuuluu. Joo, ja minusta on hyvä muistaa se, että juuri kun mä sinua katson yrittäjyydessä, se, että se ei välttämättä ole aina se, että lähden yrittämään tätä tiettyä asiaa, vaan se saattaa siinä matkan varrella muuttua. Et itse asiassa yrittäjä oppii ihan äärettömän paljon siinä, koska niin kauan kun sä oot palkkatöissä, sä teet jotain omaa osuuttasi, mutta sitten yrittäjänä sun pitää olla aika monitoimiosaaja. Jos ajattelee, että me ollaan monitoimiosaajia, niin mikä on sellainen asia, mistä te olette itse kokenut, että eniten tarvitsisitte kenties niin kuin jonkunnäköistä tukea? Osaamisen mitä osaamista pitäisi olla lisää, koska yrittäjähän pitää osata kirjanpitoa, sen pitää osata tehdä markkinointia, sen pitää osata lähestulkoon kaikin sen, mitä isot yritykset tekee niin kuin isolla organisaatiolla. Mikä on yksittäinen sellainen asia, mihin te olette kaivannut heti alusta lähtien jonkunlaista neuvontaa? Jos mä tämän, no, vaikka Kati lähtee tällä kertaa liikkeelle. Kerro. No ehkä se, kun usko itse siihen omaan, niin että olisi kaivannut enemmän sellaisia yrittäjähenkisiä ympärille, kun silloin en vielä tiennyt yrittäjänaisista tai muista tämmöisistä, että mistä olisi saanut semmoista vertaistukea, että meni siinä alussa vähän niin kuin itse läpi harvaan kiven, että nythän minusta tulee yrittäjä ja että näillä juontohommilla pystyy pärjäämään. Ja että myöskään tuolla ELY-keskuksessa starttirahan tiimoilta, niin sielläkään ei uskottu, että siellä piti käydä 3 kertaa todistamassa, että kyllä tästä vielä hyvä tulee. Että ehkä että alusta asti olisi sitä semmoista tukiverkostoa ja kerrottaisiin näistä järjestömahdollisuuksista. Joo. Mä itse tietysti, kun mä itse toimin yrittäjänä, niin kyllä allekirjoitan ton ihan niin kuin aivan suoraan, että tavallaan siinä kohtaa, kun sitä lähtee miettimään, niin olisi jonkunnäköistä niin kuin tukiverkostoa siinä. Meillä toki naisilla aina on jonkunlaista tukiverkostoa. Kuinka moni, onko Outi esimerkiksi, niin kuin, sulla tietysti kotota oli paljon osaamista, mutta kuinka paljon sä oot lähtenyt hakemaan ulkopuolelta semmoista tukea, joka on sitten pois siitä omasta kotipiiristä? No kyllähän tukea oli tietenkin opiskelu päätyttyä, niin oli semmoinen verkosto opiskelijoista ja siitä opinahjosta. Se oli ehkä kaikkein suurin siinä kohtaa, kun me aloitettiin, että se opettajakuntakin oli tullut tutuksi ja sieltä tuli tietenkin sitä neuvoa, mutta ehkä siinä kohtaa, kun me aloitettiin, niin semmoinen kompastuskivi oli se, että oli niin luja itseluottamus siihen, että kyllä mä nyt hanskaan ihan kaikki ja sitä kuvitteli osaavansa kaikki, että se energiamäärä, minkä käytti kirjanpitoon tai veroilmoitusten tekemiseen tai sellaiseen toimistotyöhön, niin sen olisi voinut heti alusta saakka siirtää jollekin muulle ja olisi voinut niin kuin täysin rinnoin tehdä sitä meidän tapauksessa juustoa ja markkinoida sitä. Et siinä meni ehkä liian montakin vuotta ennen kuin ymmärti antaa periksi, että sellaisia tilitoimistoja on olemassa, jotka hoitaa asioita. Et se musta tuntuu näin jälkeenpäin ajateltuna, että siinä oli vähän sellainen typerys. Okei. Miten Seija? Sä olit jo tehnyt pitkän uran töitä siinä kohtaa. Uskoitko silloin, että kaikki hoituu? No kyllä kun mä tarjosin itseäni talouslehteen, niin mä viikon kattelin puhelimia, että en mä niin kuin ihan varma ole, vaikka mä olin kuitenkin. Niin. Ja sitten mulle tuli se tunne, että se itsensä myyminen on kaikkein vaikeinta, vaikka sä myyt työn jälkeä. Eli kyllä mä sitten menin ja mä ajattelin, että kyllä mä pärjään ja mun työnäytteet puhuu puolesta. Eli semmoista rohkaisua, verkostoa, itsensä markkinointia ja myyntiä, siihen mä tarvitsin eniten verkostoja. Ja sitä mä sain mun omasta paikallisesta yhdistyksestä, kun mä sitten lopulta liityin yrittäjänaisten leiriin. Kyllä. Eli jos tässä lyhkäisesti miettii, että jokainen teistä on sitä mieltä, että yrittäjänaisiin tai johonkin järjestöön, joka tukee, niin antaa parhaiten siellä. Täällä oli yrittäjä paikalla. Kuuluuko jokainen johonkin tukijärjestöön, joka tuo itselleen sitä semmoista niin kuin vahvuutta siihen vähän, mä sanon, että vähän niin kuin ehkä välillä potkaiseekin vähän eteenpäin ja antaa niitä mahdollisuuksia ottaa isompia askeleita.
Oletteko sitä mieltä, jos saatte, että Kati, niin, Niina, että sä oot sitä mieltä, että onko jokaisesta ihmisestä yrittäjäksi? Sä oot sen verran nähnyt, sä oot nähnyt kahdella eri niin toimialalla, niin uskotko sä siihen, että ihminen oppii siihen, vai onko ihminen itse asiassa, sulla on joko niitä niin kuin yrittäjän ominaisuuksia tai sitten ei? Kyllä mä haluaisin uskoa, että se on niin, mutta on se niinkin, että varmasti on ne yrittäjäominaisuudet. Mm. Että toiset ihmiset vaan on tavallaan semmoisia synnynnäisiä yrittäjiä, tai niissä on se yrittäjän ominaisuus. Joo. Ja kaikissa ei sitten ehkä niin vahvasti ole. Mutta enemmän on ehkä kysymys siitä, että löytää sen oman juttunsa. Sen palon. Jos se tulee se palo ja se oma juttu, on se sitten palvelu tai tuote, ja se on kunnossa ja sä uskot itseesi, niin se yrittäjyys tulee tavallaan kuin luonnostaan sitten, joo, jos on tullakseen. Jos on tullakseen. Ominaisuuksia pitäisi olla. Osaatko sä yhtään sanoa, Maija, että mitä ominaisuuksia yrittäjä vaatii? Sä on nyt vähän toisesta näkökulmasta katselet sitä asiaa. Sä oot itse ollut yrittäjä, nyt sä katsot sieltä toiminnanjohtajan puolelta, niin tunnistatko sä sieltä ne ominaisuudet, jotka vie sitä? No kyllä varmaan ainakin nimenomaan naisyrittäjillä niin yksi on se, että löytyy se rohkeus siihen lähteä siihen hommaan. Vaikka niin kuin kuinka hyvin osaa sen, mitä tekee, niin nimenomaan se sitten, että niin kuin, sit vaan rohkaistuu niin kuin nimenomaan näyttämään muillekin, joo, että tämä on se, mitä mä osaan. Se on varmaan, ja nimenomaan, niin kuin tässä nyt jo puhuttiin, niin se verkosto on se, mikä on kantava voima, että tekee itse sen, minkä parhaiten osaa, ja antaa jonkun muun tehdä sitten taas sen, mikä osaa sen. Joo, ja sillähän se, mä aina monta kertaa mietin sitä, että puhutaan niin paljon siitä rohkeudesta, niin kyllähän se rohkeus vähän murtuu siinä kohtaa, kun sä joudut tekemään niitä asioita yrittäjänä, joissa sä et ole parhaimmillaan. Niin, kun mä uskon kanssa, että se, että jos sulla on hyvä niin tukiympäristö, niin he osaa sanoa sitä, että sä oot tässä hyvä. Ja sit pystyisi olla sitä semmoista rohkeutta myöntää, että mä tarviin tässä jonkunlaisen opastajan, ohjaajan. Katillaan tähän. Niistä ominaisuuksista, niin itse ajattelisin, että tärkein ominaisuus on semmoinen epävarmuuden sietokyky ja stressin sietokyky, että se ei kaikille välttämättä ole luontaista, mutta jos sä lähdet yrittäjäksi, niin sä oot ihan tuntemattomalla tiellä, että täytyy olla niin kuin valmis sietään sitä epävarmuutta. Kyllä, se on totta. Onko teistä kukaan osallistunut koskaan Kantapääopiston oppitunneille yrittäjänä? No. Mikä oli suurin anti, Seija? No kyllä se suurin anti on se, että Siperia opettaa, että seuraavan kerran muistaa, mitä ei pidä tehdä. Hyvä. Mutta se kuuluu elämään. Sitten oppii myös sen, että siitä karaistuu, että kun siihen ei kuole, vaikka muutama unettoman yön viettää, niin kyllä sitä sitten, niin kuin, se kuuluu elämään, tappiotkin. Kyllä. Mä kirjoitan yhdessä mun yrittäjäkollegan kanssa tämmöistä bisnestä hiekkalaatikolla blogia, ja mehän ollaan sinne koottu ihan tämmöiset top 5 mokat aina per vuosi, kun niitä sattuu, että viimeksi just nyt tänään tuli kirjanpitäjältä viesti, kun me oltiin ajateltu, että meille ei tule alveja toukokuulta, niin 990 piti laittaa, että kun ei ole aina ihan sitten niin kuin se oma kirjanpito taajan tasalla. Joo, hyvä. Mutta se on hyvä pitää kirjaa niistä, että kun tavallaan se on se oppikirja sitten myöskin. Sitten voi myöhemmin lanseerata sen oppikirjan juontajille, että tästä näin, opi tästä meidän virheiden kautta, koska nehän on parinta oppia. Mitä Outi on vetänyt Kantapää kautta? Vaikka mitä, ja odottelen just sieltä opistolta maisterin papereita, tuo niin paljon tullut jo. Ja tulee varmaan vastakin, mutta ei siihen, se on just sitä, että turpiin tulee ja päin honkia menee väliin, mutta sitten on noustava ylös ja heftaa polvea ja jatkettava niin matkaa. Silläkin yleensä on joku tarkoituksensa sillä pienellä epäonnistumisella ja nokituksella. Joo. Onko sä koskaan, Maija, kokenut sen, että itse asiassa että Kantapääopiston kautta on tullut sellaiset helmet, millä on menty eteenpäin? No siis ainakin itse on loppujen lopuksi saanut niistä aika paljon, kun on ihan rähmällään välillä. Niin. Niin sitten, kun sieltä noustaan, niin sitten huomaa sen, että hei, mä selvisin siitäkin. Juuri näin. Se eli antaa taas uskoa, kyllä, eteenpäin. Tuli tässä vielä mieleen, että oikeastaan meidän koko juuston valmistus on lähtenyt Kantapääopistosta. En ollut käyty siihen mennessä kuin 2 päivän juustokurssi, jonka järjesti Hämeenlinnan meijerioppilaitos. Sillä tiedolla lähdettiin ja ensin keitettiin 10 litran kattilas ja sitten uskallettiin jo keittää 30 litran kattilas ja sitten päästiin jo 100 litraa. Okay. Sieltä se on lähtenyt. Hyvä. Missä litrakoos nyt mennään? No nyt ollaan 1800. Pienestä pitää aloittaa ilmeisesti tässäkin asiassa. Mites Minna, te Taitoliitossa seuraatte sitä. Onko niin, että on helpompi tulla kertomaan onnistumisia niin kuin Taitoliiton jäsenillä vai nimenomaan niitä Kantapään opiston asioita?
No ehkä se on vähän tämmöinen suomalainen luonne, että niistä epäonnistumisista on helpompi kertoa. Että me kyllä kysellään ihan säännöllisesti joka toinen vuosi yrittäjiltä, miten heillä menee. Ja yksi, mistä me kannetaan tällä hetkellä huolta, mikä tulee sieltä kentältä, niin on se jaksaminen. Se on varmasti semmoinen isoin huoli tällä hetkellä yrittäjien keskuudessa meidän alalla. Joo. Se on varmaan, koska se myös kiteyttää sen, että kun niin paljon pitää osata, niin se, että sä et vaan jaksa, kun sun pitää olla tosiaan se markkinointi-ihminen, myynti-ihminen, kirjanpitäjä, ties vaikka mitä, niin jaksaminen jää siinä johonkin väliin. Mitäs sitten, Niina, mitä kantapääopisto on sulle kertonut? No kun mä oon opetellut käyttelemään niitä isoja neulekoneita, ja mullahan ei siihen koulutusta ole, eikä ole ollut, että mä oon opetellut sen kantapään kautta. Okay. Ja se on sellainen tie, että jos sä teet siellä pienen virheen, niin se voi olla päivien, ainakin jopa tuntien työ, päästä siihen pisteeseen, missä olit lähtiessäsi. Niin ne muutamat virheet, niin ne kyllä, niitä ei ihan helposti toista, että katkot monta kymmentä neulaa ja vaihtelet niitä ja joudut pyytämään apua edelliseltä koneiden omistajalta, niin se on ainakin sellainen, että välillä sitä itseään siellä ihan ihmetteleekin, että miten sen on oppinut, vaikka tekee virheitä silti viikoittain. Joo. Ja aina oppii lisää. Aina oppii. Ja myöskin sitten nämä materiaalit on niin, että joskus joku pieni näppäilyvirhe ohjelmoinnissa saattaa johtaa siihen, että sieltä tulee ulos jotain ihan muuta, mitä tilasit. Mutta joskus sieltä voi tulla ulos joku ihan timantti, että on meillä käynyt niinkin, että sieltä tulee vahingossa jotain upeaa, joka sitten päätyy jopa tuotteeksi asti. No jos ajattelee meidän keskustelua niin kuin otsikkoa sinne, puhutaan rohkeudesta, niin kyllä mä uskoisin näin, että ihan ensimmäinen rohkeuden asia on se, että rohkeasti tekee niitä virheitä, menee sinne kantapääopistoon ja katsoa, mitä se tuo tullessaan. Mutta sitten jos me mietitään sitä, että mitä pullonkauloja te olette kokenut sitten, kun olette lähtenyt yrittäjäksi. Tässä niin kun aina puhutaan sitä, että naisyrittäjillä on ikään kuin käsijarru vähän päällä. Me ollaan koulutettuja, meillä on mahdollisuudet, meillä on niin kun, me eletään sellaisessa yhteiskunnassa, missä ei pitäisi olla itse asiassa minkäänlaista käsijarrua siinä yrittäjyydessä. Meillä on monenlaista asiaa. Musta tuntuu, että Seija, kun nostetaan Seijan käsijarru alas, niin Seija antaa palaa siellä. Mitä pullonkauloja meillä itse asiassa on siellä yrittäjyydessä? No mä en henkilökohtaisesti kokenut itse yrittämisessä mitään pullonkauloja, mutta kun sitten kun mä tutustuin tähän arkitodellisuuteen, niin mä koen, että naisvaltaisten alojen isoimpia ongelmia on perhevapaakulut. Ne pitäisi tasata, eli kaikkien pitäisi osallistua vauvalaskun maksamiseen. Se on niin kuin number one, jotta Suomi selviää. Näin nuoret naiset saa pysyviä työpaikkoja, näin naisvetoiset yritykset, naisvaltaiset yritykset lähtee kasvuun, kansainvälistymään ja työllistämään. Eli se on Suomessa tosi tärkeä juttu, koska meidät koulutetaan verovaroilla, että se ei tehdä hukkainvestointeja, vaan hyödynnetään naiset myös Suomen rakentamisessa sekä työntekijöinä että yrittäjinä. Kyllä. Sitten toinen juttu on tietysti veropolitiikkaan vaikuttaminen. Siellä alvin alaraja pitäisi nostaa 10 000:sta 50 000:iin. Sitä seuraavaa huojennusaluetta pitäisi myös porrastaa. Eli seurataan Euroopan? Euroopan kehitystä sitä, että me ollaan jääty EU:sta jälkeen. Että muualla alkaa olla 50 000:ia. Ruotsi nosti nyt vuoden vaihteessa 30 000:iin. Viro 40 000:iin odottaa paraikaa lupia EU:sta. Eli tämä on tosi tärkeä asia. No sitten kolmas asia on, jossa taas mentiin kyllä eteenpäin, on yrittäjän sosiaaliturvan petraaminen. Siellä on vielä porsaanreikiä, jotka kannattaa tilkitä, mutta viimeksi nyt keväällähän meni läpi laki, jossa sairausajan karenssi meni. Supistettiin 1 päivää. Nämä on tosi tärkeitä asioita, koska se on leivästä kiinni, miten naiset porskuttaa yrittäjinä. Ja Suomessahan naiset on aina ollut miesten rinnalla myös. Kyllä meidät muistetaan, jos tulee kriisi. Meidät muistettiin jo 40, 50, 60, 70 vuotta sitten. Naiset pyöritti kotirintamaa, kun miehet oli rintamalla. Että kyllä. Täysillä naisten resurssit käyttöön vaan, niin kyllä tästä selvitään. Kyllä, mä oon samaa mieltä. Koko potentiaali käyttöön, niin me saadaan paljon sieltä irti. Seija vilautti nyt sen sanan, sen vauvalaskun. Nyt käsi pystyyn. Kuka on tehnyt oman piikkiinsä lapsensa? Okei, yleisössä.
Kuka on maksanut muiden lapset? Yrittäjiä, että siellä on ollut, se kans nousee sitä kättä pystyyn. Mutta täytyy sanoa, että mä oon tehnyt jonkun muun laskun. Mutta hyvä näin. Tuossa puhuttiin nopeasti, Seija myös puhuu sosiaaliturvasta, sairauspäivästä. Kuinka iso juttu se on arjessa? Osaatko Kati sanoa, sulla on pienet lapset, niin sehän on iso juttu, koska se tarkoittaa myös silloin sitä, että miten sä pystyt niin kun oikeasti olemaan yrittäjä, kuin sä saat oman potentiaalin käyttöön. On se iso asia, kun tekee juontajana keikkoja, niin jos on kipeä, niin yleensä se raha tulee sitten yhdestä kahdesta päivästä, kun oot keikalla, ja sitten et pääsekään kipeänä, niin sä et saa mitään, kun karenssi on ollut sen 3 päivää. Joo. Että kyllä siellä sitten, kun ei ääni kulje, niin noi kyytabletit on ihan hirveän hyviä, että pystyy tekemään töitä sitten äänimaassa, mutta onhan se iso asia, nyt varsinkin kun on pienet lapset, että jos he sairastuu, niin sitten joutuu olemaan kotona enemmän. Niin, kyllä. Mitäs sitten Outi nöykytteli siinä vieressä? Joo, onneksi on ollut niin hyvä tilanne koko 20 vuotta, että ollaan hirvittävän vähän sairastettu, niin minä kuin puolisoni kuin ne 4 lasta, että ei oikeastaan ollut mitään semmoista vakavampaa kertaakaan, missä olisi tullut seinä vastaan. Ja. Mutta eihän näin ole kaikilla. Tämä on nyt onnenkantamoinen ollut ja kyllähän siinä monta kertaa on miettinyt sitä, että jos joku, no meidän tapauksessa kun on elintarvikealan yritys, että jos meille tulee semmoinen kaiken kaatava vatsatauti, niin meillähän halvaantuu koko laitos, mutta nyt täytyy puuta koputtaa, että näin ei tulisi käyvä. Siihen pöytään vaan hakkaamaan. Toivomme, että ei tule vatsatauteja. Se on aina yhtä tylsää. Mutta sitten tuossa, kun ollaan puhuttu nyt vähän äitiydestä, niin miten koet, mutta kaikilla on lapsia, niin miten naisyrittäjän ja äitiyteen suhtaudutaan? Vähätelläänkö yrittäjän äitiä? Onko se niin kuin vähän silleen puoliksi, se on oikeasti siellä hiekkalaatikon, niin kuin Kati sanoi, että sillä on blogi hiekkalaatikon reunalta, niin koette sitä, että te olette saaneet jonkunnäköistä vähättelyä siitä, että, tai itse asiassa onko tullut sitä semmoista asennetta, että sä et hoida että voit hoitaa sen yrittäjyyden hyvin, mutta ootko sä sitten huono mutsi? Outi, ootko sä huono mutsi? Joo, jos teiniltä kysyy. Me löysimme huono mutsin täällä. Ei ehkä, tai siis se mitä mä oon kohdannut, niin se on ollut ehkä enemmän semmoista, että no vietkö sinä lapsesi päivähoitoon, ne on aina täällä maalla kasvatettu ja pidetty kotona. Huono äiti. Joo, kyllä. Se on ehkä ollut semmoinen, mikä osuu aika omaan sydänalaan, että jokunen naapurin emäntä näin kommentoi. Niin silloin tuntui siltä, että kuule, että kyllä ne muutkin lapset on siellä päivähoidossa, eikä ne yhtään sen huonompia ole. Mutta siitä on sitten jo kohta 20 vuotta aikaa, kun näin mulle kommentoitiin, että aika on varmaan muuttunut aika paljon tähän päivään mennessä senkin asian osalta maaseudulla. Joo, toivotaan näin, koska siis tottahan se on, ja se on näitä, mitä on länsimainen sivistysmaa, että pystyy yrittämään ja olemaan äiti samaan aikaan. Tuossa alussa Minna puhui siitä, että silloin kun sä olit yrittäjä, niin sä olit nimenomaan äiti ja yrittäjä siinä samaan aikaan siinä vaiheessa. Niin koitko sä niin, että sä olit enemmän äiti kuin yrittäjä? Kyllä mä äiti oli. Okei, hyvä. No entäs sitten Niina? Sulla on kans lapsia ja jos sä mietit sitä, että onko se ollut semmoinen, että nyt kun sä teit ihan toisenlaista toimialaa, että nyt sä et myy kuluttajille jotain, vaan sä myyt kuluttajille, mutta sä et myy palvelua, niin onko se helpompi? Sä pystyt toimimaan niin kuin tavallaan itsenäisesti, sä et ole koko ajan suoraan asiakaspalvelutehtävissä, niin onko se äitiys ollut helpompi hoitaa silloin, kun ei ole suoraan sen asiakkaan kanssa tekemisissä? Joo, on helpompi. Joo. Kyllä. Se on niin aikatauluun sidottua silloin, kun sulla on ajanvaraus ja sulle tulee asiakas sinne. Sun täytyy olla silloin kunnossa ja paikalla ja pystyä tekemään se työ. Joo. Että kyllä tämä mun nykyinen yrittäjyyteni on siinä mielessä, niin kun pystyy itse ne omat aikataulunsa paremmin suunnittelemaan ja sitten ne perheenkin jutut siihen. Että on siinä ero myydä palvelua kuin tuotetta. Kyllä. Kyllä mä uskon, että kun puhutaan näistä pullonkauloista, niin on nimenomaan siinä, että kuinka sidoksissa sä sitten olet niihin aikatauluihin. Mutta mitäs sitten, kuinka yrittäjänaiseen suhtaudutaan? Vähätelläänkö? Outi hymyilee sen näköisenä, että anna palaa, sieltä tulee nyt vaan. Mä en ole vastaanottanut sitä vähättelyä. Eli se tarjoillaan, mutta se voi ottaa niin kuin, että kiitos. Kyllähän siihen törmää. Väen väkisin jossain kohtaa. Mun täytyy niin omalta osaltani sanoa, että en ole sitä kokenut. Joo. Mutta tiedän niin kanssa yrittäjä sisaruksia, kun on ehkä käynyt näin tämmöisissä tapauksissa, että olet vähän siellä miehekkäämmällä alalla.
niin silloin vähän tulee sitä, että no tyttö näytäs nytten taitos. Yeah. Ja ehkä vähän on tullut sitä semmoista fiilistä jossain kohtaa itsellekin, että no joo, mä myisin sulle tämän mainoksen, mutta oot sä se, joka siitä päättää, vai onko se isäntä. Niin ehkä tämmöiseen pieneen on, mutta se tosiaan on varmaan semmoinen asennoitumiskysymys ollut, että mä en ole ottanut sitä itteeni siinä kohtaa semmoisena, että näin olisin antanut vähätellä. Seija, vähätelläänkö? Ei mun mielestä tänä päivänä. Ehkä lainan hakemisessa on joskus vähätelty, että riittääkö muskelit, mutta silloin kun meidän liitto perustettiin yrittäjänaisten keskusliiton nimellä, niin naisten yrittämistä vähäteltiin, kunnes sitten alettiin nimittää ensimmäisiä kauppaneuvoksia. Että kyllä sitä vähättelyä on ollut, ja monet meikäläiset on kokeneet myös, kun he ovat semmoisessa järjestössä, jossa on myös miehiä, niin he on tulleet meidän Suomen yrittäjänaisten riveihin, koska he ei halua olla kahvinkeittäjiä. Joo. Et kyllä se rooli edelleen äkkiä napsahtaa sillä tavalla, että menkää sitten tytöt keittämään kahvia ja siivotkaa astiat. Et ei varmasti joka paikassa, mutta joissakin, riippuu missä on, niin kuin yhdistyksessä oot. Joo. Eri puolella Suomea, kun suhtaudutaan naisiin kuitenkin eri tavalla. Se on totta. Mites Kati, kuuletko sä ne? Vai meneekö ne? Onko se niin kuin minä, että rivien välistä, niin mulla ei ole sitä kielitaitoa ollenkaan. Mä kuuntelen rivien välejä. Ootko sä kuullut? No sanotaan, että yrittäjänä en, mutta äitiyslomalla huomasi, että silloin kun sanoi, että pienet lapset on äitiyslomalla ja yritit tehdä yritystoimintaa, niin silloin se katsottiin vähän, että siinä vaiheessa se on puuhastelua. Että kysyttiin, että vähän, että kuinka tosissaan sä nyt oot ton yrityksen suhteen. Mutta kun pystyy yhdistämään molemmat, ja mäkin olen saanut puolisolta hirveästi tukea, kun isä pystyy hoitamaan lapsia, niin kyllä pystyy olemaan yrittäjä yhtä lailla kuin äiti. Että se oli ehkä ainoa kohta, kun olen huomannut semmoista vähättelyä, mutta mä edustan täällä nyt ehkä tämmöisiä kolmekymppisiä, niin ei meidän ikäiset ainakaan enää sillä, että ei tule semmoista vähättelyä. Että ehkä sitten ne vähättelyt, mitä tulee, niin on vähän vanhemmilta. Okei. Mutta entäs sitten sillä kantilta, että onko se totta? Tai siis se on totta, että naisten firmat on pienempiä kuin miesten yritykset. Niin onko se sitten taas vaan semmoista, että me pidetään itseään, me mitätöidään itse omaa tekemistä? Kuinka isosti me ollaan? Ei, ihan juuri Seija pääsee sanomaan, mutta kuinka isosti me pystytään, jos me ajatellaan, kun se miettii, että miksi se on pientä? Miksi se ei ole isompaa? Kerro Seija. No, kun nainen rekrytoi toisen naisen, niin jos hän maksaa 3000, naisvaltaisilla aloillahan meillä on työelämän eriytyminen yksi EU:n tiukimpia. Ja naiset rekrytoi, palkkaa naisia ja miehet palkkaa miehiä. Näin se laulu periaatteessa menee. Ja noin 3000 euron palkalla kuukausiansioilla napsahtaa äidin työnantajalle 12 000 ekstraa. Et voi ajatella, että joku kampaaja, joka työllistää muutaman naisen, voi olla ahdingossa, jos niitä on 4 kappaletta. Tässä on syy, miksi kampaamoista on hävinnyt työntekijät. Siellä on tuoliyrittäjät. Sama koskee kosmetologeja. Naisten yrittämisen tiellä on vielä esteitä. Et sieltä pitäisi pistää tilanne sellaiseksi tuolla eduskunnassa ja hallituksessa, että samoista starttikuopista päästäisiin yrittäjiksi. Kyllä. Siellä on ihan fyysisiä esteitä. Et se osuus, mitä Kela ei maksa, sen maksaa vanhemmuuden kustannuksista äidin työnantaja. Sitä ei ole tasattu, että kaikki maksaa, vaan äidin työnantaja. Kyllä. On se sitten mies tai nainen. Voihan tilitoimistossa olla myös työnantaja ja yrittäjä mies, mutta naisvaltaisilla aloilla se nakki napsahtaa naiselle, äidin työnantajalle. Se on totta. Miten te olette sitä mieltä, että jos me hypätään siitä, että meidän naisten pitäisi tehdä isommin ja näkyvämmin tätä yrittäjyyttä, millainen koulutusjärjestelmä meillä on yrittäjyyteen? Mä tiedän itse, että tällä hetkellä kun opiskelee, niin lähestulkoon alalla kuin alalla, mitä sä opiskelet, niin kehotetaan ja painostetaan, mutta suositaan sitä, että miettii vahvasti sitä yrittäjyyttä. Miten te näette sen, että onko siellä valmiuksia, kun valmistutaan koulusta lähtemään? Minna nyökyttää, hän lähti rohkeasti jo silloin 90-luvulla suoraan opiskelijana yrittäjäksi, mutta onko se koulutusjärjestelmä, saadaanko sieltä semmoiset niinku konkreettiset työkalut siihen yrittäjyyteen? No sanoisin, että liian heikot edelleen, mutta nythän meillä on onneksi tällaisia uutta osaamista silläkin puolella, että esimerkiksi oppilaitoksissa on tällaista osuuskuntatoimintaa, joka on semmoinen
hieno paikka, semmoinen hautomo sille yrittäjyydelle. Ja jotenkin toivois, että me pystyttäisiin vielä enemmän viemään tätä yrittäjyytenä yhtenä mahdollisuutena siihen opiskeluyhteyteen. Mä en oikein osaa sanoa, mitä se olisi, että olisiko se jotain, että ehkä niitä tulorajoja ei katsottaisi silloin, kun sä toimit yrittäjänä, ehkä niin esimerkiksi opintososiaalisiin etuihin niin tiukasti, vaan joo, että se olisi niinku semmoinen sopiva paikka harjoitella sitä yrittäjyyttä, koska sitten kun sä valmistut, niin sulla olisi jo valmiit verkostoja ja sä tietäisit vähän sitä, mitä se yrittäjyys on. Et vastavalmistuneena niin sä joudut myös harjoittelemaan sen yrittäjyyden lisäksi sitä ihan ammattitaitoa, joka kun sä olet ehkä vähän hitaampi ja sulla menee pidemmän aikaa, niin että se ei ole myös sitten pois siitä sun palkkapussista. Joo, se on totta. Mitäs sitten, jos me ajatellaan, että no, oikeastaan käsi pystyy, kuinka monella teistä on ollut harjoittelijoita? Hyvä, koska siitähän se lähtee, että sä lähdet harjoittelemaan. Nyt sellainen omatunnan kysymys, tunnistatko heti yrittäjän harjoittelijasta? Kuka lähtee yrittäjästä, kuka on sitten se, joka olisi mahdollinen palkkatyöläinen? Tunnistaako sen? Mistä sä tunnistat? Se on niin kuin, ainakin Niina ja Minna nyökyttää kovasti. Joo, kyllä sen tunnistaa. Okay. Se on, ja näin on, niin kuin olen päässyt todistamaankin muutamaa, näinkin lyhyen tämän tekstiiliteollisuuden taustani aikana muutamaa, jotka on lähtenyt sitten jo kokeilemaan omia siipiään. Ja tosi vahvasti ne merkit on ilmassa sillä tavalla se semmoinen piirre, että lähtee niin kuin kehittämään tavallaan omaa ja eteenpäin jotain asiaa, eikä tee vaan sitä, mikä on pyydetty. Osa tekee sen ja tekee sen tosi hyvin ja varmasti niin kuin hyväksi työntekijäksi kehittyy, mutta se, kyllä se yrittäjyys on jotenkin nähtävissä. Ja kyllä ne yleensä sitten sen jossain vaiheessa ihan ääneenkin kertoo, että on haaveissa tai ajatuksissa tai olisiko tässä ja näin edelleen. Kuinka ylpeä sä oot siinä kohtaa itsestään, että sä pystyt antaa hyvää esimerkkiä opiskelijalle, näyttää siitä yrittäjyydestä? No tosi ylpeä ja onnellinen. Kyllä, hyvä. Se on yksi ihan parhaita juttuja, ilman muuta. Nopea kierros. Jos saat antaa nyt yhden sanan, menisi tuonne jossain kautta, menisi sinne koulutuksista vastaavalle. Mitä yrittäjyydestä pitäisi opettaa? Seija. Liiketoimintaosaamista. Hyvä. Kati. Sitä epävarmuuden sietokykyä. Eli rohkeutta. Rohkeutta, kyllä. Outi. Miten yritys perustetaan? Byrokratia. Byrokratia. Hyvä. Hyödynnä verkosto. Oppiiko he verkostoitumaan? Sekin pitää oppia. Sitä ei luontaisesti kaikilla ole. Ei, eikä sitä myöskään opeteta kouluissa. Minna. Jatkuva uteliaisuus kaikkeen uuteen. Hyvä. Niina. Talouden ymmärtämistä. Joo. Hyvä. Eli tästä nyt viestinä eteenpäin, eli aika laaja skaala edelleen. Outilla vielä lisäoppiaine. Ei, vaan toteamus siihen, että mitä sen opetuksen pitäisi siellä koululla olla. Mä oon nyt saanut hyvin läheltä tytärtäni seurata. Hän on toista vuotta yrittäjänä. Hän on valmistunut ammattiinstituutista hiuspuolelta. Ja mulle oli kyllä henkkohtaisesti aika yllätys, että kuin heikoilla vesillä hän oli. Hänellä oli selvä visio, että hänestä tulee parturikampaaja ja millä tielle hän lähtee, että meneekö hän vuokratuolille vai sopimusyrittäjäksi. Mutta se byrokratia, että hänen täytyy täyttää niitä rekisterilappuja, hakea Y-tunnusta, niin se oli ihan hepreaa. Joo. Ja kyllä hän muisti, että yrittäjyydestä on jotain puhuttu ja mä nyt vähän veikkaan hänen opintomenestyksen perustuen, että ei hän nyt ihan kuuroilla korvilla ollut ja koko ajan sitä kännykkää räplännyt, että kyllä hän niin varmaan on kuunnellut, mitä siellä tunneillakin on opastettu. Mutta siinä kohtaa tuli tämmöinen, mä itse asiassa käynyt vähän keskusteluakin siitä tuonne ammattiinstituutteihin päin, että suurin osa kuitenkin logistiikkapuolen opiskelijoista, niin putki, sähköpuolen, niin ne päätyy kuitenkin yrittäjiksi. Niin eikö sen pitäisi olla ihan semmoinen ihan kokonainen opintosuunnitelmaan sisältyvä viikko sitä, että sä tiedät oikeasti, mitä sun kuuluu tehdä. Mihin sä otat yhteyttä, kun tänään tulee mieleen, että perustan huomenna sitten sen yrityksen? Kyllä. Mä oon samaa mieltä, että se pitäisi olla jonkunnäköinen workshoppi. Mä oon opiskellut moneen kertaan elämäni aikana ja mä oon silloin 90-luvulla opiskellut nimenomaan tekstiilialaa. Ja silloin yrittäjyydestä ei sanottu sanaakaan. Ja silloin itse asiassa oli juuri sitä aikaa, kun tekstiiliteollisuus siirtyi suoraan. Silloin siirryttiin Viroon, nykyään on siirtynyt siitä pidemmällekin. Yrittäjyyttä ei
tuotu ikinä millään tavalla esille. Sitten mä oon opiskellut jossain vaiheessa 2000-luvun alussa. Silloin siitä jo puhuttiin. Silloin se oli mahdollisuus. Versus siihen, että nyt kun on sit ollut aika paljon koulujen kanssa tekemisissä, niin nyt sitä tuodaan esille. Mutta se pitäisi mun mielestä vahvemmin tuoda niin, että se olisi helposti tartuttavaa. Musta tuntuu, että tässä kun kuuntelin teidän puolta, että se rohkeus lähtee yrittäjyyteen, vaatii nimenomaan sitä, että siellä on sitä kestävyyttä, kestää niitä epävarmuuksia, mutta ne epävarmuudet ei voi olla ihan siinä alkumetreillä siitä, että miten mun pitää konkreettisesti toimia. Eikö? Kyllä. Hyvä. Me ollaan mietitty nyt vähän sitä, että mitä pullonkauloja meillä on, mutta miten sitten mahdollisuudet? Mitä trendejä näkyy yrittäjyydessä tällä hetkellä? Minna? No ensinnäkin se täytyy sanoa, että nuoret on tällä hetkellä tosi kiinnostuneita yrittäjyydestä. Että se on semmoinen niin kuin hyvä ykkösjuttu. Joo, hyvä. Se on ihan totta. Ja sillain niin kuin, on selkeästi nähtävissä, että tähdätään ehkä jo suoraan jonnekin vähän etäämmälle ja kansainvälisiin piireihin, että aikaisemmin lähdettiin ehkä varovaisemmin liikkeelle ja nyt on enemmän rohkeutta. Joo. Että se on yksi semmoinen iso asia. Joo, se mä olen, ja se, että nähdään se oma potentiaali niin kuin maailmanlaajuisesti mahdollisena, ei mietitä vaan sitä, että se on se mun oma paikka siellä. Mutta miten sitten koti- ja maaseutu niin kuin puolella, mitä siellä trendejä, mitä trendejä teillä näkyy? Teidän jäsenien kohdalla, mihin mennään? No sieltähän löytyy hyvin erilaisia yrittäjiä, mutta sitä kautta sitten myöskin, kun järjestetään erilaisia koulutuksia, vähän jo, ei ihan jo opiskelijoille, vaan vähän jo ehkä elämään uransa pidemmälle niin nähden, niin siellä voi löytää sitten sen verkoston, sen koulutuksen kautta. Eli järjestetään sellaisia pienryhmiä, joissa niin kuin tapaa saman alan yrittäjiä, mutta myöskin ihan muita yrittäjiä, ja pystyy pongaamaan sieltä sitten apua siihen omaan työhönsä. Eli joo, nimenomaan taas verkostoitumaan, hakemaan sieltä joku hyvä esimerkki, joka on ollut niin kuin omalla työllään taas niin kuin onnistuja. Joo, ja se on musta tuntuu yksi näitä trendejä, että haetaan niitä hyviä malleja niin kuin hyvin avoimesti. No sit jos mietitään Kati, mitä trendejä sä näet yrittäjyydessä? Sä oon Tampereen seudun niin kuin yrittäjänaisten puheenjohtaja. Mitä trendejä siellä näkyy? Mitkä olisi nyt semmoinen? No mun mielestä se on ihan hirveän kiva ollut huomata, että ei pidetä enää kilpailijaa sillä vihollisena, vaan pystytään ehkä tekemään niinku yhdessä asioita. Ja kyllä, se on niinku semmoinen ihan mahtava juttu, että meilläkin on toimitella tämmöisessä yhteisöllisessä kreisitaudissa, missä on paljon muita yrittäjiä, niin sielläkin pystyy niinku hakemaan sitä apua, että ihan kaikkea ei tarvitse tehdä yksin. Ja jos on saman alan firmoja, niin voidaan tehdä jotain myös yhdessä, että ei ole semmoista kauhean toi mun kilpailija, että mä en voi puhua sille, vaan että haetaan mieluummin niitä mahdollisuuksia. Joo, se on totta. Minna nosti sen näköisenä, joo, että haluan jatkaa tähän. Joo, ja sitten aikaisemmin puhuttiin paljon pakkoyrittäjyydestä nuorten kohdalla, ja nyt on selkeästi havaittavissa, että nuoret haluaa tulla niin kuin siihen sun yritykseen freelancerina ja toimijayrittäjänä, jolloin se luo heille niin kuin vapauden toimia ehkä useamman yrityksen kanssa yhteistyössä, ja niin kuin sovitella enemmän asioita siihen omaan elämäntilanteeseen sopivaksi. Se on semmoinen uusi trendi. Se on hyvä. Seija? Mä uskon, että naisten määrä yrittäjinä tulee kasvamaan, että nyt jo puolet alkavista yrittäjistä alkaa olla naisia. Sitten mä uskon, että PK-yritysten rooli tulee kasvamaan ja ne lähtee heti vientiin, koska on tämä sähköinen maailma. Mm. Eli ihan muutama hengen yritys voi lähteä maailmaa vallottamaan. PK-yritysten rooli tulee myös kasvamaan työnantajayrityksinä. On jo kasvanut. Semmoista Suomea, mikä oli pari vuosikymmentä sitten, ei enää ole. Et nyt jo 64% työntekijöistä saa joka päivä sen leivän PK-yritysten palveluksessa. Maahanmuuttajien määrä tulee varmaan kasvamaan koska he on tottuneita omissa maissaan olemaan yrittäjinä. No se, että nuoret on innostuneita, on myös jotain uutta. Että kyllä Suomi on ison uudistumisen edessä. Näkyykö se yrittäjänaisilla siitä, että sinne tulee laajempi skaala osaamista, laajempi skaala niin kuin toimialoja? Että aikaisemmin semmoisia niin kuin ammattilaisia asiantuntijoita, joita ei aikaisemmin teidän rekistereissä ole näkynytkään. Eli onko trendi siinä, että yrittäjäksi ryhtyy muitakin kuin, niin kuin tavallaan perinteisesti on nähty, se on kampaamoalan ja kosmetologi, että he on perinteisesti yrittäjiä. Mutta onko sinne hypännyt joku sellainen asiantuntija, mä oot miettinyt, että on. Mä oon aina ollut palkkatöissä, että nyt tää on yrittäjänä, että miten näin kävi? No kyllä näkyy ihan selvästi.
että etenkin isommissa kaupungeissa on korkeasti koulutettuja, akateemisesti koulutettuja naisia yrittäjinä, jopa tohtoriksi väitelleitä. Ja sitten mitä mennään maaseudulle, niin on perinteisiä yrittäjiä, käsityöyrittäjiä, ruoan, vaatteiden valmistuksen kanssa olevia, mutta suurissa kaupungissa ei akateeminen yrittäjä enää ole mikään ihme. No luen kiitos näin. Jos me mietitään tuossa, että digitalisaatio on muokannut meidän kulutustuttumuksia ihan hirmu paljon, mitä se on tuonut mahdollisuuksia yrittäjälle? Nyt sä pystyt istumaan siellä sen koneen kanssa, niin kuin aina kaikissa etätyömainoksissa, aina istutaan laiturilla tekemässä työtä, niin mitä se tarkoittaa yrittäjälle? Kuinka paljon se antaa tulevaisuudessa mahdollisuuksia tehdä töitä vähän eri tavalla? Miten laajentaa sitä tekemistä? Minna on sen näköisen, että Minnalta heti löytyy vastaus siihen. No mä oon sanonut, että on niin kuin, tällaista tilannetta ei ole ikinä ollut esimerkiksi käsi- ja taideteollisuusalan yrittäjällä, kun sulla on mahdollisuutena ja markkinana koko maailma. Joo. Et tällä hetkellä esimerkiksi suomalainen käsityö on todella suuren kiinnostuksen kohteena, noin niin kuin maailman trendinä koko skandinaavinen design, ja nyt sulla on aika pienellä rahalla mahdollisuus pystyttää esimerkiksi verkkokauppa, joka niin kuin luo ihan uudenlaisen mahdollisuuden. Ja näkyvyyden. Ja näkyvyyden. Ja mä uskon itse sitä, että mä kysyn kohta sitä varmaan Katiltakin, mutta se, että aikaisemmin oli sitä, että jos yrittäjänaiset ja naiset, äitiyrittäjät pysyvät aika lailla siellä omalla seudulla, omalla niin kuin paikkakunnalla, koska ei voinut lähteä kauhean pitkälle sit, kun se perhe oli siellä. Nyt se este on poistunut meiltä. Onko maailma nyt meidän, Kati? Kyllähän se on nyt meidän, ja kyllä tosiaan kaikki tämmöiset mobiiliäpsit ja muut, ne helpottaa ihan hirveästi, että olet missä vaan, niin pystyt hoitamaan asioita. Ja mä oon vielä sitä mieltä, että tämä digitaalinen murroshan tähän on vielä aivan kesken, että lisätty todellisuus tulee ja kaikki tämmöiset, mistä me ei vielä osata edes ajatella, että kuinka paljon ne tulee helpottaa ja mitä kaikkea hyötyä me sieltä saadaan. Kokeeko teistä kukaan sitä, että itse asiassa se yrittäjyys on aika yhdenvertaista siinä kohtaa, kun me ollaan verkossa? Puhutaan sitten sukupuolirooleista, puhutaan maantieteellisesti, että se on yhdenvertainen kaikille yrittäjille. Joo, Seija. Kyllä koen. Ja sitten kun nainen vanhenee, niin sitä ei katsota enää päästä varpaisiin, että miltä se näyttää. Eli se työjälki alkaa merkata, niin siinä mielessä se, millainen sä oot ihmisenä, sillä on isompi rooli. Ja se on mun mielestä hieno juttu. Kyllä. Niin, et sä tarkoittanut Photoshopia. Et kato, nyt tuli digitalisaatio, se nyt niin kuin ikärasismi loppuu siihen. Mutta on se tietysti, sekin on hyvä. Mutta se on totta. Se on juuri totta, mitä Seija sanoo. Kati. Ja kyllähän siinä aikaa säästyy, kun ei tarvitse näitä turhia palavereita hypätä ja nähdä miljoonaa kertaa, kun sä voit hoitaa sähköpostilla asiaa ja that's it. Ja ympäristö. Ei tarvi joka pientä kauppaa lähteä lentää Berliiniin ja takaisin. Pystyy tekemään ne siellä paikan päällä. Miten sitten juusto? Lähteäs juusto nyt niinku virtuaalisesti eteenpäin? Ei varmaan ihan virtuaalisesti, mutta onhan se meidänkin markkinointiin ollut tosi suuri lisäys, että tämän somen kautta, mitä niin kuin ei välttämättä niin kuin osaa vielä kaikki hyödyntääkään, mitä kaikkea siitä saa irti, mutta se, että rahaa säästyy eikä lähde mihinkään sellaiseen lehtimainontaan tai meidän rahkeet ei riittäisi ikinä mihinkään televisiomainontaan, niin onhan sen somen kautta tullut ihan käsittämättömän paljon kontakteja ja sitä saat itseä sieltä esille eri tavalla ja ehkä luotuu myös semmoista kuvaa, että kuka sen juuston takana on, ne kasvotkin lähtee sieltä, että tulee, korostuu se, että ollaan maalta ja ollaan perheyritys ja on niin kuin hyvin pienestä kyse, niin semmoiseen en olisi ikinä uskonut, tai siihen ei olisi päässyt millään tämmöisellä vanhanaikaisella mainonnalla. Mites Maija, mites ottaako koppia koti- ja maaseutuun, annetaanko oppia siihen, että näin räjäytetään maailma niin, että meidän niin kuin puhdas luonto, meidän osaaminen, meidän maaseutu oikeasti pääsee tuonne maailman ääriin. Kyllähän se on niinku ihan selkeästi sellainen, jota nyt niinku yritykset oppii hyödyntämään. Nimenomaan otetaan ne kuvat siellä laiturilla, eikä välttämättä sitten niinku kuvata ihan, ei, sanotaan niin, että ei vääriä kuvia, vaan nimenomaan niitä oikeita arvoja korostaen. Joo. Mun on pakko kysyä sulta vielä sellaista asiaa, että nyt kun tämä digitalisaatio on tavallaan antanut meille vähän semmoisen niin kuin juurettomuuden, että me ollaan missä tahansa, niin koetko sä niin, että itse asiassa asiantuntijaosaaminen on levinnyt vahvemmin ympäri, että onko se tehnyt osaltaan maaseutua elinvoimaisemmaksi, koska me voidaan tehdä missä vaan? Kyllä, se mahdollistaa sen, että se tehdään missä vaan, ja nimenomaan kun meillä nimenomaan siellä maaseudulla asuvilla, niin meillä on helposti ne juuret niin syvällä siellä, että sieltä ei mielellään lähdettäisi. Joo. Niin nyt kun se mahdollistetaan sillä, että siellä se
netti toimii ihan yhtä nopeasti, jopa nopeammin. Nopeamminkin. Joo, siellä ei tule näitä ruuhkia niin kuin täällä Porissa, niin se mahdollistaa sen toiminnan niin kuin siellä, ja eikä sille asiakkaalle loppujen lopuksi sitten ole väliä, että missä se on. Niin kuin, vaikka se tietysti on osassa tuotteissa tärkeää se, että se on lähellä tuotettua ja niin poispäin, mutta se riippuu siitä tuotteesta. Joo, ja mä koen myöskin tosi vahvasti sen, että kun pystytään pysymään siellä omilla juurilla, niin me viedään myös sitä osaamista sinne seuraaville sukupolville, koska silloin se on siinä nähtävillä. Kun me ollaan tässä puhuttu moneen otteeseen, on noussut esille se verkostoituminen, joka on aikaisemmin, silloin aikoinaan, kun itse on siirtynyt liike-elämään, niin se oli pääkaupunkiseutu. Sun piti verkostoitua siellä, koska siellä oli se taito ja osaaminen ja kaikki tekeminen. Nyt meillä on mahdollisuus se, että mä asun Hämeenlinnassa, että meillä on ihan loistavia takaisin niin kuin muuttajia siellä, että se osaaminen menee useampaan kohtaan. Ja tämähän on naisille siis aivan lottovoitto, koska silloin me saadaan oma osaaminen ihan äärettömän paljon helpommin esille. Nyt me ruvetaan lähettelemään tässä niin kuin meidän keskustelun loppuun, mutta mä haluaisin jokaiselta kysyä sen, että saako yrittäjänaisen menestys näkyä ja miten? Miten sä nautit, kun sä onnistut ja menestyt? Se ei irvistää sen näköisen, että sä saat aloittaa. No ei ainakaan Rottweiler-ketjua kaulaan, ei. Saa se mun mielestä näkyä, mutta jokainen omalla tyylillään, että mitä se on sitten itse kullekin. Onko se enemmän aikaa vai onko se materiaalia? Jollekin se voi olla sitä, että saa olla siellä maalla. Ja esimerkiksi viestintäalalla, jos sulla on graafikkotuttuja, kääntäjiä, toisia viestintäalan ihmisiä, niin teillähän on erilaisilla systeemeillä äkkiä palaveri pystyssä ja hommat etenee. Et se on mun mielestä sitä, missä se saa näkyä. Kyllä. Aika. Ja aineettomasti. Niin, kyllä. Menestys saa näkyä aineettomasti. Saa se mun mielestä joku nauttii. Saa, niin, saa näyttää, joo, just niin. Ei muuta kuin Rottweiler-ketju vaan kaulaan sitten. Näitä Mitä? Menestyneitä naisia pitäisi saada enemmän myöskin mediassa esille, koska se ainakin motivoi mua, kun näkee niin kuin menestyneitä naisia, että hei, et itsekin voi päästä tänne. Mutta kyllä mulle se menestys tarkoittaa sitä, että mulla voi olla menestyvä ura ja onnellinen perhe, että ei mun tarvii valita. Joo, juuri näin. Outi. Sen pitää näkyä, pitää olla rinta rottingilla, täytyy vähän ryhtiä oikeasti. Kiitos Outi, hyvä tästä, koska näinhän se on, koska esimerkillä mennään eteenpäin. Maija. No ihan samaa mieltä tietysti, että kyllähän se on niinku nimenomaan sellainen, millä kannattaa niinku röyhistää vaan rintaa, että kyllä me pystytään, vaikka se meiltä naisilta vaatiikin vähän enemmän. Rohkeutta. Juuri näin. Mites Minna? No tuohon nyt ei ole paljon lisättävää, mutta mä oon sen niin kuin huomannut, että jos sä sen menestyksen käytät jotenkin perheen eteen ja niin kuin jotenkin sitä kautta, niin se on sitten ehkä vähän hyväksyttävämpää kuin se kaulaketju. Se on totta. Mites Niina? No ihan samoilla linjoilla täällä olen näiden edeltävien naisten kommenttejen kanssa, että saa näkyä ja aikana ja aineettomana hyvinvointina ja perheen aikana, matkoina. Joo. Menestyksestä saa nauttia. Kyllä. Ja ennen kaikkea myöskin mun mielestä siinä on se vastuu siinä, että miten saa oman asiansa toimimaan, niin se pitää näkyä niin kuin korvien välistä kauniisti vilkkuvina silminä. Se, että tekee ja uskaltaa ja lähtee tekemään, niin se uskaltaa näyttää sen ulospäin, koska sillähän me luodaan sitä rohkeutta lähteä tekemään sitä yrittäjyyttä. Viimeisenä kysymyksenä teille yksitellen, Niina, minkä piirteen, minkä asian sä yrittäjänä halusit antaa eteenpäin? Omille lapsille, omalle yhteisölle, omalle yritykselle, seuraaville yrittäjänaisille. Mikä on se yksi asia, minkä sä haluat viedä eteenpäin? No olkaa rohkeita, uskokaa itseenne. Et juuri sinä voit pystyä ja pystyt. Juuri näin. Kiitos. Hyvä. Minna. Tarkastelkaa maailmaa laatikon ulkopuolelta. Kyllä. Maija. Hyödyntäkää se verkosto. Verkostointikurssi tulee myöhemmin. Takamussauhuten pettymyksestä toiseen sitä neftaapolvea. Mutta välillä oikeasti, vaikka pettymyksestä toiseen, niin siellä on sit niitä. Juusto ei ole mennyt pilalle, se maistuu hyvälle. Mä haluan, että uskalletaan maalata tarpeeksi suurella siveltimellä, että oli se tavoite mikä tahansa, että vaikka jos se on miljoona, niin kymmenkertaista se, että älä tavoittele mitään liian pientä, vaan laita niin kuin riima tosi korkealle. Hyvä. Seija. Mun tytär on yrittäjä aika eksoottisessa maassa ja mä haluan aina rohkaista häntä ja kaikkia muita nuoria naisia, että hei, sä osaat lentää. Kyllä, eli siivet. Sä haluat antaa siivet.
Me ollaan kohta meidän keskustelun loppukaneeteissa. Jos meidän otsikko oli se, että onko nyt naisten vuoro, riittääkö rohkeus? Mä uskon näin, että riittää rohkeus, kun me otetaan kaikista niistä mahdollisuuksista kiinni. Pullon kaulat on tarkoitettu, että niille tehdään näin. Ne levennetään niin, että jokaisen hartiat mahtuu sieltä lävitse. Se, mitä me ollaan tänään kuultu näiltä loistavilta naisilta, on se, että siellä on kantapääopisto, mutta ennen kaikkea siellä on ihan järjetön tarve tehdä, palo näyttää se oma osaaminen. Ja mä toivon, että jokainen, joka täällä tänään on ollut kuuntelemassa, ottaa siitä itselleen sen, että joo, pelko, jos lähtee miettimään sitä pelkoa, niin sehän lamaannuttaa meidät. Mutta sitten kun me napataan kiinni siitä rohkeudesta ja tunnistetaan niitä muita tunteita, me päästään aika pitkälle. Mä uskon, että jos jollain on kysyttävää, meidän hienot panelistit on valmiita vastaamaan kysymyksiin. Käsiä pystyyn, haluaako, onko teillä noussut kysymyksiä, joita tänään haluaisi vielä näitä meidän panelisteilta kysyä? Nouseeko sieltä yhtään kättä? Ei löydy. No, mutta sitten mä oikeastaan voisin sanoa näin, että mä tietysti kiitän kaikkia panelisteja siitä, että he lähtivät avoimesti ja rohkeasti keskustelemaan tähän. Kiitän omalta osaltani ja toivon, että täältä tulee raikuvat aplodit meidän panelisteille, kun he on kertonut yrittäjyydestä. Kiitoksia. Ja mä omalta osaltani kiitän ja toivotan kaikille hyvää Suomi-areena. Päivien jatkoa. Kiitoksia.